Kello on 6.30, eli auringon nousun aika. Nyt on jo plus 17 astetta lämmintä. Ei olla ihan vielä syyskuun puolivälissä. Lintuja on aika paljon vielä täällä jäljellä, että saa nähdä, mitä täällä näkyy. Tälleen syysmuuton aikaan, niin täällähän voi näkyä periaatteessa vähän mitä vaan. Mulla on vähän yli 180 havaintoa tältä vuodelta, eli vajaa parikymmentä vielä tarttis, niin sit tulisi se 200 täyteen. Saan nähdä, tuleeko tänään lisäyksiä siihen. Valon määrä vähenee viikko viikolta, joten linnut pysyvät kyllä kärryillä vuodenajoista. Niitä kerääntyy muuttomatkaa varten suuriksi parviksi. Ja kun lämpimät kelit pitävät hyönteismäärät yhä runsaina, voivat haarapääskyt rauhassa viivytellä siellä, missä ruokaa on tarjolla. Töyhtöhyyppiäkin notkuu kosteikolla vielä sadoittain. Seuraa tekevät eri sorsalajit. Saalistava ruskosuohaukka pitää notkuja talati valppaina ja ajaa linnut aika ajoin esiin ja lintuharrastajien laskettavaksi. Hitaiden laskijoiden harmiksi varikset ovat nopeita häätäjiä ja tilanne rauhoittuu pian. Ei uusia lajeja alenlistalle tällä kertaa. Jo havaituista lajeista kelpaa seurata kuitenkin liki täysivalkoisia ja ennen harvinaisia jalohaikaroita kalastamassa. Tämän vuoden kevätseurannasta muistan sen, että oli noin toukokuun puoliväli, kun nämä lehdet saavutti täyden vihreytensä. Nyt on melkein syyskuun puoliväli ja tonne on tullut pikkasen keltaista, vaikka se pääosin on vielä täysin vihreänä. Eli vajaa 4 kuukautta kestää se täysvihreys tässä etelärannikon koivussa. Saa nähdä kauan kestää ennen kuin puu on taas aivan kalju, niin kuin mä. Tänään ei ole tullut uusia lajeja, mutta syysseuranta alkaa tästä. Kenties mennään vähän samoja paikkoja, mitä käytiin kevätseurannasta, mutta varmasti tulee myös joitakin uusia. Ensimmäiseksi reilun 100 kilometrin päähän Asikkalaan ja vielä tarkemmin Päijänteen ympäröimälle Pulkkilan harjulle. Suomen syvimmän järven selillä puhaltelevat tuulet pitävät harjulla kulkevalla lyhyellä luontopolulla hyttyset loitolla. Muita kulkijoitakaan ei keskellä arkista päivää juuri näy. Uutena lajina löytyi kaukana järven yllä lennellyt nuori pikkulonkki. Havupuuvaltainen harju ei muuten tarjoa vielä juurikaan ruskan värejä, joten niiden kuvaaminen jääköön ensi kertaan, jos hetki osuu kohdalleen. Mustikoita löytyy vielä kohtuullisesti. Ne napsin tuulen kuivattamaan suuhuni. Loppuun vielä vanha kunnon sittisontiainen. Säilyn kuivana sateisen yön yli ja astelen hämärän hiivuttua liikkeelle. Kovin valoisaksi pilvinen päivä ei metsän siimeksessä tule, ja tunnelma säilyy seesteisenä läpi lenkin. Hämmästelen aikani isoa puuta, aivan kuin tein viimeksikin. Perinne. Hiljainen ja rauhallinen Pyhähäkin kansallispuisto. Muutamia rastaita täällä kuului ja pyyviheltelyä, mutta muuten oli tosi hiljasta.
ruska on huomattavasti jo pidemmällä kuin Päijänteellä, puhumattakaan Helsingistä. Maisema on kumminkin pääosin vihreä, kun tää on havumetsää lähinnä. Mutta muutamat pihlajat ja koivut on saanut kyllä jo reilusti väriä. Kaikki helposti poimittavat mustikat oli selvästi loppu, eikä puolukoitakaan ollut, mutta onneksi oli kotiväki laittanut vähän herkkuja mukaan. Tosi lämmintä on vielä, 20 astetta on lämmintä ja vähän etelästä puhaltaa. Voi olla, että parin viikon päästä täälläkin on jo huomattavasti syksyisempää. Toivottavasti nyt ei satele, niin voisi mennä seuraavaksi katsoa taas, että onko siellä Limingassa lintuja kerääntyneenä. En tiedä montako on tismalleen, mutta 4-numeroinen luku joka tapauksessa kurkia. Sateet just lakkas. En osunut keväällä tämmöisen massakerääntymän kohdalle, mutta hyvä, että nyt syksyllä osuin. Tuulethan on nyt muuttomatkaa ajatellen vastaiset, kun se puhaltaa tuolta etelästä, mutta tää kun kääntyy pohjoisen puoleiseksi ja nämä kaikki saa vähän myötätuulta tonne Siipiannalle ja lähtee tästä kerralla lentoon, niin se on spektaakkeli. Saa nähdä, osutaanko semmoista todistamaan. Moni linnuistamme muuttaa rannikkoa pitkin. Siksi ne myös levähtävät siellä. Petolintuja ja isoja vesilintuja näkyy lakeuksilla, aivan kuten keväälläkin. Liminganlahdella ovat puut saaneet jo hieman ruskan värejä. Paras hehku antaa vielä odottaa, ja huomion voi keskittää lahdella levähtävien lintuparvien vahtaamiseen. Jalohaikara-havainto on minulle pohjoisin koskaan. Metsähanhien joukosta koitan etsiä harvinaisempia hanhilajeja, mutta haaveeksi jää. Isommat jahtaavat täälläkin pienempiä, kuten luonnossa on tavallista. Kaikki tarvitsevat ekstra grammoja, kuka talvea, kuka muuttomatkaa varten. Suomen eteläisin tunturi, sumunpeitossa oleva Isosyöte, sijaitsee 140 kilometriä Limingasta koilliseen. Tunturin mukaan nimetty kansallispuisto on laskettelukeskusta lukuun ottamatta erämainen. Soita, sankkoja metsiä, vaaroja ja pieniä vesistöjä. Vaaran päällä näen vilaukselta maakotkan, mutta muu lajisto pysyy visusti piilossa. Lämmin ja kuiva tupa Teerivaaran päällä houkutteli taukoilemaan, ja sieltä palailin odottelemaan poutaisempaa keliä. Sateinen ja vuoden aikaan nähden lämmin sää ei liiemmin jouduta syksyn edistymistä. Ruskan värejä löytyy kuitenkin ympäri Pohjois-Pohjanmaata jo kiitettävästi. Syyskuun loppu oli näillä seuduilla ruskahuipun aikaa, ja yökin jo päivää pidempi. Kun tuulet lopulta kääntyivät pohjoisen puoleiseksi, ne toivat mukanaan kylmät yöt, uusvaiset aamut ja sai ruskankin hehkumaan kirkkaammin. Limingan kurjet lähtivät muiden Suomen kurkien tapaan 25. syyskuuta tuulten mukana kohti etelää. 2 päivän aikana laskettiin eri puolella Suomea yli 10 000 päisiä lukemia, kun pääjoukot jättivät pesimäseutunsa. Lintuja poistui kerralla muutenkin paljon.
mutta muutto ei ole vielä ohi. Osa sinnittelee näilläkin leveyksillä aina jäiden tulon saakka. Valkohäntäpeurojen syksy huipentuu muiden hirvieläinten tapaan kiima-aikaan. Pukkien päitä koristaa sen vuoksi nyt sarvet. Mitä isommat, sen parempi. Paljon on lintuja kerääntyneenä, mutta jos ihmisten äänet ottaisi pois, niin ei tässä varmaan kuuluisi kuin korppeja ja javariksia. Vesilintuja varsinkin täällä on vielä paljon ja muuttavia pikkulintuparvia näkyy silloin tällöin. 4 astetta lämmintä, vielä ei ole edes niin hirmu syksyistä. Syyskuun viimeistä päivää mennään. Mulla on 185 lintua nähtynä tänä vuonna, eli 15 pitäisi vielä kerätä. Katsotaan, jos tuolta kosteikon puolelta joku löytyisi. Muuten voi alkaa tulla aika kiire. Ja laji numero 186, iso sirri. Onneksi mulla oli tieto siitä, että semmonen saattaa täällä olla, koska ei ole mitenkään tutuimpia lintuja mulle noi sirrit muuten. Sen lisäksi tässä oli paljon viiksitimaleita. En ehkä saanut kunnolla oikein tuohon kameraan, joka on harmi, koska ne on tosi hienon näköisiä, värikkäitä pikkulintuja. Ja väreistä puheen ollen, ei ole paris viikosta tullut ihan hirveästi väriä tähän koivuun. Pikkasen keltaista. Muutenkaan ei ole oikein semmoista ruskan hehkua vielä. Pikemminkin lehdet rupeaa vähän niin kuin rusehtamaan. Ja siinä missä etelässä odotellaan vielä ruskahuippua, niin Lapissahan se saattaa olla jo ohi. En tiedä, mutta lähdetään ottaa siitä seuraavaksi selvää. Ja luultavasti taas Limingan kautta. Eihän täältä mikään ruska ole vielä ohi mennyt. Kattokaa nyt totakin hehkua. Ehkä täällä alkaa olla enemmän jo puunsa pudottaneita lehtiä kuin puita, jossa lehdet olisi vihreinä. Vielä voi kuitenkin nauttia. Ihan täysin rinnoin. Mustikoitakin löytyy vielä. Ihan makeita, mutta vähän vetisiä. Tää on ehdottomasti mun suosikkipaikkoja Suomessa kulkea, tää Sallan alue, ylinsäkin tää Koillis-Lappi. Täällä on semmonen hyvä erämaa fiilis, tää on aika karua. Sitten mua viehättää, kun katsoo Suomen karttaa, niin tää on aika syrjässä. Eikä ole hirveästi kulkijoitakaan ollut mun lisäksi. Olisikin käynti tossa ison Pyhätunturin huipulla. Katsotaan näkeekö sieltä vähän paremmin maisemia, tai sanotaan maisemia vähän pidemmälle, koska tässä ei hirveästi näe, ja toisaalta toi horisontti on ollut toistaiseksi sumun peitossa. Nyt alkoi pieni tuulen vire käymään, se voisi olla, että se puhaltaa ton maiseman tuolta horisontista esiin. Maisemat ne vaan avartuu. Ei ole muuten enää kuumakaan täällä huipulla. Kova tuuli ja sumu. Tuulapuska heitti mun kameran jalan kyljelle ja kuvauskalusto otti vähän osumaa. Loppukuvailut kyllä sillä vähän nyt. Katsotaan mitä keksitään. Mä lähden nyt muutenkin alas täältä. Tulee sen verran vihreä.
Pohjoisessa elelevät piakanat suuntaavat nokkansa kohti etelää, sillä ensilumen voi odottaa täällä päin satavan pian ruskan jälkeen. Luomakunta asettuu pitkälle talvilevolle ja päivän pituuskin on jo lyhentynyt alle 10 tuntiin. Ei siis kauaa, kun aamutorkkujakin herää pimeällä. Viimeisiä ruskan rippeitä Kainuu ja Pohjois-Pohjanmaa. Nyt on viikko 41 ja ensi viikolle on luvattu navakkaa pohjoistuulta ja muutenkin kylmenevää keliä, jopa räntää. Niin tarkoittanee kyllä sitä, että tää on viimeinen ruskaviikko täällä. Suurimmat hanhimassatkin on lähtenyt täältä jo etelään. Kurjista puhumattakaan, niitä ei ole näkynyt enää yli viikkoa. Tästä matka jatkuu kohti etelää. Saa nähdä, onko ruskahuippu tavoittanut jo Helsingin vai kuinka etelässä se paras ruska tällä hetkellä menee. Vähän on harmaa päivä, mutta toi mun seurantapuu tossa takana näyttää pistävän kyllä parastaan nyt. Vähän on jopa vielä vihreätä jäljellä. Muuten niin alkaa puhaltamaan noi tuulet jo lehtiä pikemminkin pois noista puista. Ja maisema rupeaa hieman siitä kaljuuntumaan. Mä uskon, että mä tuun käymään täällä vielä kerran tässä syysseurannan päätteeksi, mutta ennen sitä niin tehdään vielä pikku piipahdus tonne sisämaan puolelle. Nyt taisi ensimmäistä kertaa tämän syysseurannan aikana sattua niin, että osuu sekä aika että paikka täydellisesti kohdilleen. Ruska on ihan täydessä hehkussa ja sitä meille tarjoaa nyt Päijänteen kansallispuisto. Toinen kamera on vielä rikki, mutta käydään täällä ottamassa vähän kuvia. Syksyä näet ei millään. Onhan noista pienemmistä puista tuuli puhaltanut kyllä jo lehdet pääosin pois, mutta isommissa puissa on latvustot vielä ihan keltaisia. Ei ainakaan tätä pohjoisempaa kannata mennä ruskaa etsimään. Lokakuu on puolivälissä. Se rupeaa tää syysseurantakin tulee kohta päätökseen ja käydään vielä siellä Helsingissä katsomassa, miltä siellä viimeisen kerran näyttää. Pohjoisesta taitaa meinaa tulla kohta jo ekat lumet. Kyllä. Sallaan satoi ensilumi tänä vuonna 22. lokakuuta. Kilpisjärvellä lunta oli tullut jo 16. lokakuuta. Ensilumi ei kuitenkaan yleensä jää pysyväksi, ja esimerkiksi Ylläksellä pysyvä lumikerros satoi vasta marraskuussa. Limingassa ja Viikissä ovat puut lehdettömiä ja maakin lumeton, vaikka joulukuu on pitkällä. Koska pysyvä lumipeite sitten saadaan etelään? Se ei selvinnyt tässä syysseurannassa. Ensilunta odotellessa. Mä luulen, että enää ei jaksaa odottaa. Tässä on muutama ihan hyvä yritys ollut, joista tää on yksi. Eiköhän päätetä tää syysseuranta tähän. Kohtaan joulukin. Kiitos mielenkiinnosta tätä syysseurantaa kohtaan ja toivottavasti ensi video on jo huomattavasti talvisempi. Moikka!